ollaan nyt saavuttu, tai mä oon nyt saapunut Comic-Coniin. Kello on ihan just 2:30, niin nyt tässä välissä noin nopea lipun. Kuvailin vähän minkä näköistä menoa tuolla myyntisalien puolella on. Ne näkyy varmaan ihan kuin seuraavaksi, kun mä vähän mitä klippejä miten sattuu, mutta kuitenkin. Niin, kuten näkyy, niin mä oon tän päivän siviilissä, koska mä ajattelin, että mä hoidan shoppailut tältä päivältä pois, niin sitten ensi viikolla sitten lauantaina ja sunnuntaina mun tuli niistä murehtia. Mä saisin vaan keskittyä pelkästään suitilla menoon. Ja siis mulla on siis suitti, kuten varmaan edellisestä videostakin tajusitte. Mut siis näyttää ihan hyvältä tapahtumalta. Alus oli semmonen iso fiilis, että jumalauta, me saadaan jotain jenkkitason tapahtumaa ja sitten pettymys ja kun ei ollutkaan niin isosti kuin oli luvattu, vittu tää tuulee muuten, niin toivottavasti se ei haittaa teitä, mut joo. Ja nyt on taas niinku meikäläisen odotukset taas saatu takaisin. Ja toivottavasti tää tapahtuma nyt ensi vuonnakin tulisi. Silloin meikäläinen niin varautuu paljon, koska mä huomasin, että tuo on niin paljon ostettavaa, että mun lompakko itki jo pelkästään myyntisaliin pääsystä. Että joo. Mut joo, siis tänään mulla ei oikeastaan mitään muuta ohjelmaa kuin käyn sarjasmiesten podcastin kuuntelemassa Palomiekka Workshopissa ja sitä rataa. Että aika hiljainen ja rauhallisen päivän mä halusin tähän ihan ensimmäiseksi pistää ja sitten huomenna lähtee suittailu, kun ei oo muutenkaan sitä murhetta ja ettei tarvitse kannella kauheasti tavaroita, kun justiinsa kun on shoppailu jo valmiiksi. Niin. Ja silleen. Mut tosiaan mä lähdin nyt tässä käymään tuolla Citymarketin lähellä, mikä tässä messukeskuksen vieressä on, ja käyn sieltä nappaa jotain nopeata syömistä ja sitten palaan takaisin tonne messukeskuksen. Tietenkin mä käyn kanssa nostaa rahaa, koska mä oon nyt jo 3 kojulla käynyt ja kaikilla mun pankkikortti hylättiin. En tiedä syytä, mutta mä päätin, että joo vittu, mennään rahalla. Niin kuin piti alun perin. Mut joo, tällä mennään. Meikäläinen ilmoittelee kuvaa aina sitä mukaan matskua, me jotain saatu tällä kertaa vähän pidemmän videon kuin se viime kertainen. Et huomenna ainakin matskuu tulee, mutta en vielä lupaa tästä päivästä tuleeko vielä lisää. Pätkän ainakin sitä podcastia saatan kyllä nauhoittaa, jos aika riittää. Mut muutemmin voi olla, että kuvaukset on tältä päivältä aika done. Mut joo. Meikäläinen keskittyy tähän syömikeihin ja asioihin ja sitä rataa. Porin Avi Arad, Vesa Vitikainen, moro! Äetsän X-Forcen numero 1, joka myy muuten 5 miljoonaa kappaletta, Mikael Mäkinen. Terve, terve! Sekä Lempäälän Rock Liven Hannu Kesola, morjesta, morjesta. Ja nyt ihmeessä kauempaakin kannattaa tulla katsomaan. Puhutaan nimittäin nyt, miten Marvel melkein ajoutui 90-luvulla konkurssiin. Ja koska täällä on niin hienosti jo väkeä paikalla, niin me aiotaan lopuksi arpoa tällainen sarjakuvapaketti täällä. Ja ei muuta tarvitse tehdä, kun olla Sarjismiehen podcastin YouTube-kanava tilauksessa. Meillä on tällä hetkellä 517 tilaajaa, niin katsotaan tuleeko niitä sitten tämän liven aikana lisää. Eli setin lopuksi arvotaan ja ei tosiaan tarvitse mitään muuta olla kuin kanava tilattuna. Tarkistetaan se sitten mahdolliselta voittajalta ja katsotaan paljonko on tullut tilaajia lisää. Mutta tosiaan Marvelista ollaan puhumassa ja konkurssiasioista, mutta ennen kuin me päästään tähän itse konkurssiin, niin oikeastaan meidän täytyy aloittaa ihan sieltä 80-90-luvun taitteesta ja tällaiselle meidän ikäpolvelle, Vesa nyt tietysti on vähän vanhempi, mutta se semmonen kasari-ysäri vaihteen semmonen sarjakuva, mitä Suomessa sitten julkaistiin pikkasen myöhemmin, niin se on ehkä meille ollut ainakin semmonen perusta, että mihin meidän niin tää sarjakuva fanius on perustunut niin kuin hyvässä ja pahassa, mutta jos me ajatellaan sitä 80-90-luvun taidetta, niin esimerkiksi nyt Marvelilla, niin siellähän meni asiat ihan hirvittävän hyvin. Ja koitetaan tässä yleisölle nyt maalata jonkinlainen kuva, että minkälaista se sarjakuva ja Marvel-sarjakuva oli siinä kasari-ysärin taitteessa. Mitä sieltä tapahtui? Haluaisiko Jusa aloittaa? Joo, eli
kuten osa tietää ja osa välttämättä ei tiedä, niin 60-70-80-luku oli Marvelilla kasvua ja muutamia muutoksia ja kuitenkin niin kaikki toi tuotanto oli pienempää. Joo, Mikko tekee. Jotenkas Comic-Conista olisi nyt selvitty. Ja mä ajattelin tähän videon loppuun, jonka tää nyt päättyy, niin tehdä tämmösen pikaisen mitä jäi käteen tapahtumasta pätkänä. Mä ajattelin, että ne vois olla ihan kivoja tehdä silloin tällöin. Kun mä oon kuitenkin miettinyt, että mä alkaisin tekemään näitä konivideoita vähän useammin ja mä yritän nyt hakea sitä mun omaa tyyliä tehdä näitä, mutta mä kokeilen tätä siis, että kertoisin vähän mitä jäi käteen. Eli mä ensin esittelen mun ostoksia tässä, että jos paskajauhanta ei kiinnosta, niin voitte siirtyä toiseen videoon tai ihan toiselle kanavalle, mutta kuitenkin mitä jäi käteen. Comic-Con oli yllättävän hyvä tapahtuma. Sanotaanko, että aluksi mä olin tosi innoissani, kun mä kuulin, että joo, nyt Suomeen on tulossa Comic-Con. Niin kuin jokaisen nörtin unelma. Sille, oh yeah. Mutta sitten kun mä aloin kuullakin, että eihän tää erokkaan Suomen koneista yhtään. Kun mitä nyt ilmoitettiin, että jotain ihan perusmyyjiä, mikä on melkein joka samoissa koneissa, niin se laski äkkiä mun odotuskynnykset sille, että vittu, onks tää tätä bullshittia taas. Ja viime hetkellä, kun alkoi kuulua näistä isommista nimistä ja sitten että siellä oli kaikkea muutakin kuin vaan näitä, mikä nyt on melkein aina, niin kyllä se nosti odotukset takaisin korkealle ja ne pysyi koko tapahtuman ajan. Eli tiivistettynä nyt, mä kävin siis kaikkina päivinä. Perjantaina mä kävin varmaan eniten, koska mä olisin kaikki mun shoppailut, kiersin eri ohjelmissa, kävin katsomassa perjantaina sen Sarjismiesten podcastin, oli muuten helvetin hyvä, että jos äijä kattelee, niin peukkua teille, että seuraavaa liveä odotellessa ja tätä rataa. Ja muutenkin kuuntelen yleensä niitä podcasteja muutenkin, että mutta sitten mä kävin tietenkin niinku, kaikissa onnenpyörissä ja muussa, että mä otin paljon perjantaina irti. Ja lauantaina mä olin suitissa, eli mullahan on nykyään vuorosuitti. Mä teen siitä varmaan sen esittelystä jonkun toisen videon, koska mä yritän nyt pitää tämän materiaalin määrän takia tämän videon pienenä. Ja mä olisin kuvannut varmaan isomminkin materiaalia, kun mulla oli suitti päällä, mutta messukeskuksen lämpötiloista ja myöskin mun kaverin ahdistusongelmista ja omista ahdistusongelmista johtuen kuvaukset jäi aika pienelle, jolloin te näette, että siinä oli vaan sen lauantai-päivältä nyt häntä kuvaa, että miltä messualue näyttää. Mutta joo, ja sunnuntaina mä kävin vaan nopeasti, vilkasen muutamat vikat ohjelmat ja mun piti käydä siinä Dungeons & Dragons luennolla tai mikä se nyt olikaan silloin ihan tapahtuman viimeisimpien ohjelmien joukossa. Mutta valitettavasti mä olin jo sillä hetkellä niin väsynyt, että mä en jaksanut sinne asti, joten mä jouduin sen skippaamaan, että se vähän jää se on yksi ohjelma, mikä jäi nyt väliin ja vähän harmittaa, että se jäi väliin. Mutta joo, kuitenkin hyvä tapahtuma oli, että odotan innolla uutta seuraavaa vuotta, mutta sitten mä voisin alkaa puhua näistä negatiivisista puolista ja positiivisista. Positiivista oli mun mielestä ainakin myyntikojujen hinnat ensimmäistä kertaa. Et siellä oli myös semmosia puoteja, jotka myi tosi halvaa tavaraa. Et minäkin 100 budjetilla onnistuin saamaan semmosen säkillisen tavaraa, että mä en ole mistään konissa saanut niin paljon tavaraa niin pienellä rahasummalla. No on 100 iso raha, mutta nörtit tajuu tän. Mut joo. Sitten
Ja kuitenkin vähän voitiin onnenpyöristä ihan karseen kanssa tavaraa. Ja sitä rataa. Mutta joo. Sitten sekin, että Nintendon piste oli tosi hauska. Että toiset pääs kokeilemaan noita uutuuspelejä. Tykkäsin tosi paljon. Ite vien yleensä vaan katselemaan niitä. Että mä en ole niin kova Nintendon kuluttaja, että mulla on toki Switchi ja on ollut Wiikin ja kyllä mä Nintendon peleissä tykkään, mutta mä tykkään uppoutua niihin mieluummin omalla ajallani kuin tuommoisessa messukeskuksen hulinassa. Ja joo. Ja sitten kanssa lokaatio oli tosi hyvä, Tampereen messu- ja urheilukeskus. Mä oon ihmetellyt, miksi ei kenelläkään ollut ideaa pistää sinne konia. Nythän mä odotan kyllä Kota Expokin, mikä on tulossa, että miltä se näyttäisi siellä, mutta juu. Ja sitten kans toi, että siinä saatiin kyllä ihan hyviä nimiäkin, että useimmat oli kyllä aika plasmat sekä Don Rosasta. Mä taas en henkilökohtaisesti ole, että mun on vähän vaikea sanoa. Mutta mennään nyt niihin legendaarisiin miinuspisteisiin. Miinuksissa voisin sanoa ensinnäkin oli se tapahtuman applikaatio. Sitä hyödynnettiin aivan liian huonosti. Eihän siinä applikaatiolla tehnyt mitään muuta, kun sä vaan perkkasit, että mihin ohjelmiin sä haluat mennä, jolloin sulla on kalenteri kännykässä. Ja sit siinä näkyy kartta. Kartta oli ihan päin persettä. Minä, joka olin käynyt messukeskuksessa niin moneen kertaan, niin eihän mä tarvinnut koko karttaa yhtään. Koska mä tunnen koko paikan niin sen verran hyvin. Mut jos minä olisin ulkomaalainen, tai niinku ulkomailta, mullehan siellä oli aika paljon myös ulkomaalaisia. Yksikin tyyppi, joka mulle tuli juttelemaan ja kehuu mun pukua, niin oli kuulemma ihan Jenkeistä asti lähtenyt, että hänelle silleen ylistystä niin sanotusti. Mutta joo, kuitenkin, niin jos hänen kaltaisiaankin ajatellen olisi ollut ehkä se kartta olisi voinut mieluummin olla 2D-mallinen, koska se 3D ohjasi ihan päin persettä. Siinä oli seiniä semmoisia kohtia, missä niitä ei pitäisi olla ja käytävää kulkee. Se mitä vittua. Mutta joo, kuitenkin. Että mun mielestä applikaatio olisi voitu hyödyntää monella tavalla. Yksi legendaarisista ideoista olisi ollut se jonotusongelma, mikä on yksi miinuksista. Ne jonot tukki ihan vitusti kulkuväylää. Niin applikaatio olisi voitu hyödyntää siihen, että sä teet paikkavarauksen, jolloin jonoja ei voi syntyä, koska sinne pääsee vaan ne, jotka on varannut applikaation kautta paikat. Niin. Ja kuitenkin tämä paikka oli vaan rajattu määrä. Ja sitten kans, sanotaanko tilan käyttö oli ehkä vähän tyhmästi mun mielestä. Että se on yksi miinus, minkä mä myös annan. Että ne ohjelmalavat, kuten se meidän Hero Talks ja Hero Akatemiat, niin ne oli semmoisissa kohdissa, että ne tukki käytävää ihan vitusti. Varsinkin silloin, jos sinne tuli oikeasti paljon yleisöä kuuntelee. Että mun mielestä nämä olisi voinut ihan pistää kaikki semmoiseen yhteen alueeseen, että olisi myyntisali ollut erikseen, missä olisi ollut just noita niin kuin ne onnenpyörät sun muut. Ja sitten olisi ollut tämä toinen alue, missä on sadekuva-tyyppien niin mimmareita, tähtijulkkiksia, miitit, luennot, kaikki siellä yhdessä alueella. Ja yksi iso miinus oli myöskin se, että siellä oli tosi huonosti vesipisteitä. Että minäkin Full Suitilla menin, niin kyllä yhdessä viimeisillä hetkillä piti myöntää, että nestehukka oli aika korkealla. Että mä sainkin kyllä päivän päätteeksi lievän nestehukan. Että mä join kyllä aika paljon kivennäisvettä sen jälkeen, että mä sain nestehukan palautettua. Mut joo, tai niin toivuin siitä. Ja mitäs muuta? No sitten kans toi tähtivieraiden nimmari hinnoittelu. Mä ymmärrän, että valokuvauksesta olisi voinut pyytää sen mitä pyysi, eli jos se pariin 30. Mä ymmärrän jopa sen Miss Collinsinkin, tai mikä se nyt se Supernatural-sarjan tyypit, että kun maksat ekstraa, niin se pukee sen ihmeessä puukuunsa ylle. Sen mä ymmärrän. Mut nimmareista ei olisi saanut kyllä yhtään velottaa 5 tai 10 enempää.
Se, että joku Hollywood-tason tyyppi kääntää tussilla vaikka sun omaan vihkoon oman nimmarinsa, niin tommonen 30 siitä, tai mitä se nyt olikaan, en mä katsonut niitä hintoja sen tarkempaa, niin oli vähän suolaset. Ja informointi kanssa tapahtumassa oli tosi heikkoa, että esimerkiksi mä itse olin ymmälläni, että maksaako sarjakuvatekijöiden nimmarit. Mä ymmärsin kyllä, että Tähtivirran nimmarit kyllä maksaa, mutta mä en tiennyt sarjistyypeistä ja mä yritin kyllä selvittääkin asiaa, mutta koska minulla englannin taito on, niin eihän siitä tullut mitään selvyyttä. Ja kun mä yritin kysyä jopa järjestäjiltä, niin useammat niistä oli semmosia, jotka ei edes tiennyt, että jotka vaan sitten oletti, että joo varmaan maksaa, kun noin Tähtivieraakin maksaa, että joo, informointia kannattaisi parantaa. Mut muutemmin ei mulla oikeastaan muuta. Muuten tapahtuma oli tosi kiva. Ainoana jäi ehkä harmittaa se, että se Dungeons & Dragons juttu jäi välistä. Sitten se, että multa jäi useamman sarjakuvatyypin nimmarit hankkimatta. Sitten ehkä oma rahapuute, mutta siihen nyt ei tapahtuma vaikuta. Ja sitten ehkä myöskin harmittaa se, että en mä oikeastaan keksi tohon enempää. Muuten minulla oli ihan kiva tapahtuma, että Kota Expossa seuraavan kerran, että toivotaan, että siellä nyt olisi otettu vähän niin kuin huomioon nämä Comic-Conin tekemät virheet. Mutta ei mulla muuta, että kiitos, että katsoit videon. Tilaa, jos huvittaa, jos tämmönen paskasisältö kiinnostaa, ja me nähdään seuraavissa videoissa. Paroni kuittaa, moro!